Moi, Tao. Moi. Moi. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Kiitos. Joo. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Tarkoita, kuuluu. Mitä kuuluu? Joo. Ihan hyvä. Mitä kuuluu? Kuulua, kuulla. Mitä se ihme että tarkoittaa? Paitsi kuuluu. Ääni asu mukaan tarkoittaa kiinaksi paljasta pörsettä. Joo. Mitä kuuluu? Kyllä. Mitä kuuluu? Kiitos. Kuuluu kaikille hyvää. Onko pyly paljaa? Joo, kyllä. No, mitä sä oot tehnyt tänään? Tänään olen keksinyt jo vitsiä. Okei. Oletko ollut kotona koko päivän? Joo, mulla joo, muu ihan työtumänä. Joo, kyllä. Joo. Onko sää siellä? Onko hyvä sää siellä? Oh, ihanaa. Okei, täällä on vähän kylmä, viile. Okay. Tänään vähän kyllä, mutta kuitenkin ihanaa. Ja myös ulkona Okei. aurinkoinen ja Kyllä. niin mukava muuntapäivä on se jatkuvasti. Joo, tuuleeko Joo, siellä? tänään tuuli kyllä. Minä yli Kyllä. kevellä, onko se rannalla, sitten se huomasi, että se tuo kova tuulta, sitä On, minä on, on takaisin. täälläkin. Täälläkin on tosi kova tuuli, kyllä. Ja se on tämmöinen kylmä. Joo, ei ole mikään lämmin tuuli. Okay, Joo. niin, joo, kyllä. Ja Selin on tullut. Tervetuloa. Kiitos, moi. Moi. Mitä kuuluu sulle? Kiva kuulla, vähän väsynyt, mutta ihan ok. Mitä sulle Joo. kuuluu? Ihan hyvä, kiitos. Et, miksi sä oot väsynyt? Koska mä opiskelin tänään kielioppia, mä Okei. oon vähän poikki, mutta Okay. Kyllä. Missä sä opiskelet? Opiskeletko ihan itsenäisesti vai kurssilla vai missä? joo, opiskelen itsenäisesti. Itsenäisesti. Okei. Okay. Okay. Kyllä. Onko sulla hyvä kirja? Joo. On joo, mutta mä en Oppikirja. opiskellut kirjasta, vaan kielitoimiston ohjapankista opiskelin tänään. Aha, okei. Okay. Mitä opiskelit, jos voit kertoa kielioppia konkreettisesti? Joo, aiheen nimi on lauseen vastikkeet. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Ja tuntuuko vähän vaikealta vai? Selin. Joo, Onko vaikea vähän asia? joo. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Mutta no, tänään nyt me emme voi harjoitella niitä, mutta kyllä se on mielenkiintoinen asia kyllä suomen kielessä. Jeps. Kiitos. Ja tänne on tullut Shocking. Sorry. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Sakki. Shocking. Joo. Joo, okei. Okay. Onko sulle lempinimi lyhyt vai ei? Ei. Ei, okei. Okay. Shocking. Joo. Kyllä, tervetuloa. Mitä sä oot tehnyt tänään? Mitä? Mitä sä olet tehnyt tänään? Okay. Tänään on vähän hirveän päivä etäaamulla. Mä kävin kurssilla, Zoomen kurssilla. Kyllä. Ja kello Joo, kello 12 jälkeen mun pitää mennä terveysasemalla otti rokoteen ennen Okei. näyttäilyä. Ja viime hetkellä palaa Kyllä. takaisin muistiosta. Joo. Joo, Joo. ja kiireinen. Eli sulla on ollut kiireinen päivä. Joo, Joo. joo. Okei, okay, kyllä. Mä oon kesälomalla itse asiassa nyt, Okay. mutta tänään tuuraan, tai olen siis Marjan sijainen tänään, jo vain tänään. Kyllä, Okei, sen kyllä. jälkeen vähän tuntuu, Ensi että viikolla Marja joo. tulee takaisin. Kyllä. Joo. Okei, Ei hauskaa tarvitse tutustua. stressata. Kyllä. Joo. Tämmöinen pieni lämmittelytehtävä aluksi. Ja ei, tätä me ei tehdä. Ei. Tehdä lauseita. Voitte harjoitella kielioppia samalla ja katsotaan, miten onnistu sulla nyt lennosta.
tehdä lauseita, keksitä lauseita. Joko? Onko okei? Tehdään lauseita. Kyllä. Kyllä. Joo. Tao. Joo. Tao. Esimerkiksi lähete sana. Keksi lause, jossa on, olisi Joo. tämä. Joo. Minä pääsin terveyskeskukseen erityisin lääkärin lehtellä. Okei, okei. Pääsen erikois. Onko se erikoislääkäri? Joo, lääkärin lehittämään lehitellä. Joo. Ja käytä vaikka perfektiä. Päästä, verbi. Joo, pääsin, minä pääsin. Voisitko käyttää perfektiä? Olen. Joo. Olin päässyt. Kyllä. Olen päässyt. Joo. Erikoislääkäri. Kyllä. Erikoislääkärille. Lääkärille lehteen kautta. Tai lääkärikeskus, okei. Lähetteellä. Keskuksiin lehteen kautta. Okei, mutta se on ihan selvä itsestään asia tämä terveyskeskus, koska lääkäri on aina terveyskeskuksessa tai terveysasemalla tai sairaalassa. En tiedä, ehkä ei tarvitse tätä paikkaa, mutta lähetteellä. Joo, lähetellä. Joo, lähetellä. Lähetellä. Joo. Mitä? Joo. Lähetellä. Joo. Kyllä, kyllä. Milla sä oot päässyt lähetellä? Joo. Tää on. Joo, kyllä. Terveyskeskus, se on ok kyllä, mutta se on ihan itsestään selvä asia, että se lääkäri yleensä ei hän ei odota sua kotona, vaan se on siellä työpaikan päällä Joo. terveyskeskuksessa, Onko jossa. siitä pitää saada lehittää, jos halutaan Kyllä. päästä Kyllä. erikoislääkärille? Kyllä, joo, pitäisi, joo. Pitäisi saada, joo, Lehitte. lähete, Joo, kyllä. erikoislääkäriltä. Joo, pitäisi saada lähete, jos Joo. Jos haluat päästä päästään. Joo. erikoislääkärille tai Lääkäri. lääkärille. Joo, Joo. kyllä se on. Jos haluaa päästä lääkärille tai erikoislääkärille, kyllä. Joo. Eli se on pakko, kyllä, joo, melkein. No se riippuu taas, että jos sä maksat, jos joku Joo, jos yksityis... lääkäri, joo, sitten ehkä ei tarvitse, joo, mutta Eli kyllä, tämä. julkisessa sektorissa Kyllä. okay, pitää saada. Julkisessa, kyllä, Joo. kyllä. Joo, okei. Hyvä. Joo, lähetteellä, millä? Joo, Selin. Joo. Selin, joo. Mitä, ota, valitse vaikka nyt itse, kun tao, anteeksi, se oli niin kuin väkisin tuo lähete. Joo, Ja ihan hyvä. saatte kyllä. Ihan hyvä, Saatte jos minä päättää. valitsin. Joo, kyllä. Selin, mistä sanasta tykkäät? Ehkä syömättä ja juomatta. Mä voisin Okei, okay, tehdä kyllä. lauseen Ota vain. sillä. Kyllä, kiitos. Joo. Sinun pitää olla syömättä ja juomatta 12 tuntia ennen verikoetta. Joo, sun pitää olla syömättä, sekä syömättä että juomatta. Right? Joo. Joo, kyllä. Sun pitää olla sekä syömättä että juomatta. Joo.
Ennen verikoetta. Okei, kyllä. Ennen veri näyttää tai veri verikoetta. Joo. Kyllä. Oletko sä joskus verikokeissa? Selle. Onneksi Käytit. en usein. Kyllä. Joskus Milloin sä kyllä. viimeksi olit? Muistatko? Anteeksi, mitä? Milloin viimeksi sä olit verikokeissa? Labrassa. Ehkä noin vuosi sitten olin. Vuosi sitten. Kyllä, kyllä. Pelottaako sua se verikoe vai ihan sama? Ei, ei Pelottaa. mua pelota. Ei mua Okay. pelota. Kyllä, kyllä. No, jotkut ihmiset, ne pelkää sitä, kun pistää. Joo, mun lapset. Mutta aikuiset, jotkut aikuiset myös pelkää. Joo. Sitä Joo. pistämistä, kyllä. Joo, Joo, mua mutta sä oot rohkea. pistäminen mua ei pelota, mutta mä vain kerran mun elämässäni pyörtyin. Ja se oli paha. Ahaa. Mutta muuten Okei, okay. mua Mutta ei pelota. Oliko, mistä syystä? En Ihan, tiedä, mutta koska mun... oli... Okei. Joo. Okei. Ehkä koska olit nälkäinen, voiko olla? Joo, ehkä Kun olin olit nälkäinen syömättä. liian pitkään, en tiedä. Okei, okei. Voi olla kyllä. Joo, kiitos, kyllä. Syömättä, juomatta. No se on aika helppo tämä minusta. Joo. Nukutus. Nukuttaa. Mä unohdin jo, anteeksi. Sokihink. Haluatko Joo. ottaa tämän? Joo. Haluatko Joo. ottaa tämän? Nukutus tai nukutta. Joo. Joo, kun lääkäri tarvitsee leikata iso leikkaus, Joo. hänen on annettava, hänen on annettava nukuttu lääkettä. Joo. Eli Nukutuksen kyllä. lääkettä. Joo. Kenelle annetaan? Kenelle? Potilaalle. Potilaalle. Okei. Joo. Eli jos me käytetään passiivia vaikka leikkauksissa yleensä kaikki potilaat ja tämä verbi nukuttaa passiivissa. Kokeilitsä? Nukutettiin. Nukutetaan yleensä, joo, Joo, presence, kyllä, okei, kyllä, nukutetaan. jeps, joo, kirjoitan yleensä, se riippuu toki, joo, ei aina ehkä, mutta Joo, voi olla vaikka iso leikkaus. Joo, kyllä, pieni leikkaus tarvitsee vaan puduttu. Kyllä, Joo. Kyllä, kyllä, jeps, yleensä potilaat nukutetaan, juu, nukutetaan leikkauksissa. Tai ennen, itse asiassa ehkä ennen leikkausta, leikkauksia. Vai? Joo, Joo, ennen ennen. leikkausia, mutta ei pitkä aika, vaan minuuttien jälkeen, koska Kyllä, eli voi sanoa leikkauksista, joo. joo, koska Tai lääkkeellä on. leikkauksen yhteydessä. Joo. Okei. Okay. Miten me kirjoitetaan? Vähän, okei, okay. Vähän aika ennen leikkausta. Joo. Sopii. En, Joo, joo. joo. Ennen. Vähän ennen. Vähän aika, joo. Ennen leikkausta tai leikkauksia. Koska meillä on potilaat monikossa, T-monikossa ja sitten leikkauksia. Joo. Olisi sitten monikossa kyllä myös. Mutta tämä ei ole T-monikko. Kyllä. Okei. Kiitos. Mitä? Sori. Kiitos. Ei mitään. Oletko sinä ollut koskaan itse nukutuksessa? Joo. Olet. Nuorena. Okei. Okay. Joo. Muistatko mitä? Vai? Muistatko, kun Joo. oli viisi vuotia? Joo. Joo. Lapsi. Pieni lapsi.
Joo, pieni lapsena. lapseni. Okei. Kyllä, juu. Oliko se sun kotimaassa vai täällä? Eikö, ei Suomessa. Kotimaassa. Kyllä, nukutuksessa, joo. Okei, hyvä. Puudutus. Tao. Puuduttaa, puudutus. Joo, Tao. Joo. Kyllä. puututa. Joo, Joo. yleensä, onko se keisarileikkauksessa? Joo, minut, onko puututettiin ennen keisarileikkausta? Joo, Sai okei. synnyttäessä. Okei. Joo, eli minut puudutettiin. Joo, onko? Kyllä. Kyllä on, koska ei nyt, se oli ennen. Joo. Kyllä. Pieni hetki, mihin mä kirjoin vaikka tähän. 24 Mut 4 vuotta sitten. 4 vuotta. 24, 4 vuotta anteeksi. sitten, koska vähän tyttöön on jo 24-vuotias. Okei. Joo. Pututti. Kyllä. Oliko se Suomessa, anteeksi, vai Suomessa, sun joo, kotimaassa? Suomessa. Suomessa, okei. Okay. Menikö se hyvin, se Hyvä meni. leikkaus? Hyvin meni, joo. Kyllä. Niin. Puudutettiin. Joo. Puudutettiin. Joo. Onko se keisarin leikkausta? Se oli jo synnytyksessä. Kun mut puudutettiin Millä? kun no Minut ehkä leikattiin. Tai kun synnytettiin. ihan leikkauksessa voimme sanoa keisarin Leikattiin, leikkauksessa. okei. Joo, Keisari kyllä. leikattiin. Miten se kirje on, oliko se keisarin kun Kiisari vaan keisari. Minä en tiedä, onko se Mä voin tarkistaa nopeasti keisari. leikkaus. Onko keisari? Keisari, joo. Keisari leikkauksessa. Leikkauksessa. Keisari, joo. Kyllä. Keisari leikkauksessa. Nyt on oikein, joo. Joo. Ja puuttuu Kyllä. tietysti on niin tärkeää jo leikauksessa, vakavassa leikauksessa. Ootapa. Jos nukutettiin sitten minut, koska sinä niin kuin sä nukut ja koko sinä sä nukut, nukutettiin, mutta puuduttaa. Se oli paikka. Eli Puututtaa. me sanot, tässä tapauksessa ei mut, mua. Koska kato, se vain osa, paikka, Oh. jokin, joo, se esimerkiksi käsi tai jalka tai jokin muu paikka, right? Joo, mutta Joo, se kyllä. kokonaan, jos on isossa leikkauksessa, kokonaan se puuttuu tietenkin. Onko se koko, ei, Ei, minulla on puuttuu, tajua. ei. Mulla on tajua, mutta se vatsa putotettiin minusta. Vain, Joo, kyllä. minusta mulla on tajua oli silloin, mulla oli Joo, tajua. joo, joo. Eli ei minut. Joo, me Koska, kato, vatsa. Niin. joo, koska se vatsa vain yksi osa. Joo. Kyllä, ymmärrät varmaan, mitä mä Okei, vatsa tarkoitan. niin Mua. putotettiin keskiviikoksessa. On kyllä. Mua puude. Sä voit sanoa mua puudettiin, kyllä. Mua. Kyllä. Okei. Mutta sä et nukkunut, joo. Se Joo, ei mulla ollut. oli Kyllä. tajua. Kyllä. Jep. Okei. Keisarin leikkauksessa. Joo. Oikein on. Entä sitten puuduttaa? Mitä lääkäri tekee? Esimerkiksi hammaslääkärit. Lääkäri antoi minulle puututuksiin. Joo. Entä verbi, jos sä käyttäisit nyt tätä verbiä Oh. puuduttaa? Joo, lääkäri puututtiin minua. Kyllä. Kyllä. Joo, jos potilasta. Ei odota.
Ah, kyllä. Jos nukuttaa sitten potilaan, Joo. koko se potilas nukkuu sitten. Jep. Joo. Okei. Puuduttaa hetkonen. Odota. Jos on paikka, jokin paikka, että kyllä ne kysyy yleensä, että otatko puudutuksen? Otatko sä puudutuksen? Joo. Puudutetaanko? Ja jos hammaslääkäri sanoo, Yleensä, niin niin ne sanoo yleensä, että ei mitään, niin kuin ihan vain ne kysyy, että otatko puudutuksen. Kyllä. Varsinkin hammaslääkäri sanoo, kun se puututaan Kyllä. tätä alueita. Onko? Puudutetaanko? Joo. Hän kysyy, joo. Ja Joo. ei mitään paikkoja tai sinua, sinä tai sinut, ei mitään. Ei, juu, ei mitään. Kyllä. Eli yleensä se kysyy lääkäri, otatko, jos Puututtuksi. sinä tai otatteko, no otatteko, ne ei kysy, ne sano otatko, joo, Joo. otatko Aina. puudutuksen, Joo. kyllä, otatko puudutuksen, jeps, ja sitten sä sanot, että joo tai en mä tarvi, Joo. kyllä. Joskus sanotaan, että puututuksen aineita. Otatko puututuksen aineita? Joo, puudutusaine, kyllä. Voi olla. Mä yleensä itse, no mä en käy joka päivä, onneksi lääkärissä. En tarvitse joka päivä puudutusta, mutta joskus mä kuulen, olen kuullut tätä kyllä monta kertaa. Otatko puudutuksen? Ainetta, kyllä, puudutusainetta. Jep, voi olla puuduttaa. Kyllä. Ja sitten, mitä jos on paikka vaikka? Thomas. Ei kun esimerkki, ei se, ootapa. Esimerkiksi jos käsi tai jos jalka, mitä ne sitten, jos on jokin paikka, ahaa, sen. Jos esimerkiksi käsi sulla, sitten hän puuduttaa, lääkäri puuduttaa käsi. En tiedä, onko se puututa käsi vai onko se puututa vain Ei, riittää? miten, kato, jos niin kuin objekti, Kekä, käsi, kekä. Joo. ei kättä, ei, koko se käsi. Oh, kemen, keten. Käden, Joo, joo, puututa käden, eteen, okei. Okay. joo, ei käteen, ei mihin, Joo. ei käteen, ei Eteen. käden, Joo, joo, keten. käden, kyllä. Puututako keten, joo. Jos jalka, jalan, Joo, jalan. kyllä, koska, joo, koska esimerkiksi koko jalka, no tai, no joo, kyllä, jeps. Okei, onneksi ei tarvi käydä siellä lääkärissä usein. Selin, tämä on kiitos. Kiitos. Joo. Kiitos. Selin, ota mitä haluat, en tiedä, verensokeri tai tarttua tai olla liikella. Ei ole väliä. Joo, ja teenkö mä lauseen sen kanssa? Joo, otetaan vielä vaikka pari sanaa ja se riittää tämä Okei. lämmittely. Okei, ehkäpä tarttua sitten. Tarttua, okei. Kun koronapandemia itki, virus tarttui ihmiseltä ihmiseen tosi nopeasti. Joo. Korona. Vieläkö sä muistat tämän? Joo. Joo. Kun koronapandemia itki. Ihan korona. Joo, Okei, pandemia. joo. No, joo, ihan korona, jos ihan noin puhua niin kuin Okei. kieltä. Joo, kun korona iski. Sanoitko sä iski? Joo. Okei. Kun korona iski. Joo. Virus tarttui ihmiseltä ihmiseen tosi nopea, Kyllä. ihmiselle tosi nopeasti. Joo. Tarttui. Kyllä, tosi, tosi nopeasti.
Joo, tarttui ihmiseltä ihmisellä tosi Kyllä. nopeasti. Ihmiseltä ihmiselle se nopeasti. Tuli sana mielen äkkiä, mutta no ehkä äkkiä ei tässä tilanteessa, ei. Äkkiä ei. Tosi nopeasti, joo, annetaan olla. Tosi nopeasti. Joo, ja helposti. Joo. Helposti ja nopeasti, kyllä. Joo. Mutta nyt, onko nyt edes korona? En mä ole kuullut kyllä pitkään aikaan. Mitä? Onko? Onko se liikellä? En mäkään ole kuullut siitä, mutta no Okei, okay. varmasti En ehkä minäkään. se on vieläkin liikkeellä, mutta ainakin sitä ei uutisoida enää. Joo. Ennen ihan joka, niin kuin joka ikinä päivä. Joo, Joo. korona, korona ja korona. Nyt on eri aihe. Joka ikinä päivä, kyllä. Korona. Entä sun kotimaassa esimerkiksi, ootko sä kuullut mitä? Selin, sun kotimaassa koronatilanne. En ole kuullut. Okei. Ja Suomessa mä en kyllä en ole kuullut yhtään mitään Joo. viime aikoina. Kiitos. Okei. Joo. Ota vielä vaikka, ota se vaikka verensokeri. Minäkö? Verensokeri. Joo. Kyllä. Okei. Ehkä verikokeessa kävi ilmi, että mun verensokeri on liian korkealla tasolla. Ehkä. Kyllä. Tiedätkö tämmöisen koholla? Varmasti tiedät. Joo. Sana. Joo. Joo. Mitä se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa koholla? Olla koholla. Oholla. Joo. Eikö se tarkoita myös korkealla? Kyllä. Se aika usein suomalainen sanoo, että siellä terveyskeskuksessa joku hoitaja, mä oon kuullut monta kertaa, että ne sanoo, ei ne sano usein korkealla, ne sano koholla. Joo. Okei. Juuri sitä se tarkoittaa kyllä korkealla. Joo. Okei. Verensokeri. Voisitko toistaa, kun unohdin jo? veren kokeessa, sanoitko? Joo, verikokeessa kävi ilmi, että mun Veri. verensokeri on koholla. Verikokeessa kävi ilmi. Kävi ilmi, joo. Joo. Että mun verensokeri on koholla. Kyllä. On koholla. Kyllä. Onko se pieni hetki? Entä jos se laskee? Laskee. Niin kuin laskee alas. Siis Onko se... se on huono asia. Ihan niin kuin ihminen nyt kysyy. Ei, en niin kuin opettaja, kun mä en tiedä. Eli onko se huono asia, että se on koholla? Ja onko se myös huono asia, jos se on alhaalla. Matala. Vai? Ihan niin kuin ihminen kysyy, ehkä joku teistä tietää. Onko se siis huono ase, jos on koholla, ja on huono ase myös, jos on alhaalla? Onko? Tiedättekö? Tao, Selin. Verisokeri koholla, eikä hyvällä, matala. Minä itse olen matala. Mä en tiedä vain, mä kysyn teiltä, ehkä te tiedätte, vain ihan niin kuin ihmisiä. Shocking? Onko sulla mitään tietoa? Joo, mitä? Eli matala verensokeri on huono asia ja korkea verensokeri on huono asia, vai? Joo, koska ihmisellä on niin kuin verensokeri ei ole niin korkea ja ei ole niin matala, koska kun Okei. Eli verensokeri matala on väsyneitä ja korkea vaikuttaa ihmisen okei. epäterveellisiä. Se voi vaikuttaa Okei. diabetes.
tuli käsi. Diabetes. Onko sitten diabetes se sairaus, jos on Joo, koholla tai on. on? Joo, Okei, joo. okay. Kyllä. Hetkonen, mulla oli jokin kysymys vielä, mutta mä unohdin. Okei, en muista. Harmi. Unohdin, harmi, jotakin tästä asiasta. Joo. Ei, okei. Kuka tietää, normaali se veren sokeri? Normaali. Ei matala, ei korkea. Tiedättekö? Ei. Neljä, Mä voin. pikku, Neljä. neljä, joo, pikku viisi minuuttia. Okei. Okay. Okei, koska mä kyllä en edes tiedä, onko mulla ehkä ihan normaali. Joo, verensokeri normaalisti. 7, ei. Normaali. Nyt Ei löysin. ympäri, ettei. 3. 3,5-6,0. Olisiko se? Olisi vissin, en tiedä. Ja se riippuu, että oletko syömättä vai ihan ruokailun jälkeen. Joo, joo, okei, no. Toisaalta se riippuu, mikä koneella tehdä myös. Jo Ai. pieni kone, se vaikuttaa numeroon. Okei. Joo. Kyllä. No onneksi nyt vielä, vaikka 43 vuotta vanha olen, ei ole vielä kyllä näitä ongelmia, mutta se voi olla, että joskus lähitulevaisuudessa sitten verenpainet ja korkeat verensokerit. Joo. Verenpaine mitata ja verenpaine. Tämä olisi viimeinen. Shocking. Voisitko keksiä? Joo, olen vanha ihmisen mitään verenpaine aamulla, koska se on täsmällinen kuin illalla. Okei. Joo. Eli aamuisin mitataan. Joo. Okei. Joo, toisaalta liikunta metsässä autetaan ihmisiä laskea Kyllä. verenpaineelta. Kyllä, mulla nyt viimeisen synnytyksen jälkeen oli tosi korkea verenpaine, oli 170. Mulla Oho. ihan, joo, ihan Joo. oikeasti. En kuollut, kun nyt te kuulette kyllä, mutta se oli tämä numero, Joo. joo, tuota, Joo. 170 kautta 100 mulla oli synnytyksen jälkeen. Se oli pari viikko tai 2 viikkoa, joo, kun mulle syntyi se mun tyttö, viimeinen lapsi. Ja sitten kävely auttoi. Sä oot Joo, oikeassa. Kyllä. Kyllä. toisaalta ruoka, jos Okei. suodaan sulaista ruokaa, vaikuttaa myös Joo. verenpaineelta korkealla. Okei. Joo. Joo, no ruokaa, kun mä syön hyvin vähän itse asiassa, mutta ja olen tämmöinen pieni nainen, ei ole mitään ylipainoa semmoista, mutta se synnytys vaikutti, se Joo, synnytys, mutta kävely auttoi. Joo. koska omoni vaihtuu. Joo. Joo, joo, mutta kävelen sitten joka aamu, joka ilta, joo, ja säännöllisesti, ja kyllä se sitten mulla nyt no, ihan normaali, ei ole enää sitä, enkä syönyt mitään lääkettä. Kyllä, onneksi. Joo. Enkä halua lapsia. Mulle riittää, hyvin riittää, kyllä, kiitos. Nyt. Harjoittelette näitä, oletteko menossa ykitestin, kun teillä on tilanne tehtävät? Oletteko menossa ykitestin? Ei? Selin? En ole.
Okei, Ja enkä pystyisi, koska mä en asu Suomessa. okei, kyllä. Joo, kuuluuko sun suunnitelminen muutto Suomeen? Selin. Ei. Aha. Tällä hetkellä ei. Joo, kyllä. Saanko kysyä, että miksi sä opiskelet? Tykkäätkö noin paljon suomen Joo, kielestä? mä Joo, tykkään siitä kyllä, niin niin paljon. minäkin. Itse opin ja opin ihan jatkuvasti. Olen oppinut aika paljon, niin kuin sinäkin itsenäisesti myös. Joo, Joo. se koska mä rakastan, voin sanoa jo, tykkään, rakastan tätä kieltä. No, Joo. Marja sanoi, että me harjoitellaan nyt näitä tilannetehtäviä. Joo, kuka ottaa tämän? Se on aika helppo, tämä tilanne. Oho, sorry. Kuka ottaa? Tao? Joo, okei. Okei. Joo. Olet sairastunut. Olen. Joo, Joo. olen sairastunut, minä voin kertoa vitsiä. Okei, olen sairastunut ja ystäväni soitti minulle ja kysyi, missä minä olen. Olen flunssassa ja ystäväni soitti ja kysyi, missä minä olen. Sanoi, makaa sänkyssä ja otetaan ylös nousemusta. Sanoi, siihen voi mennä 3 päivää. Kun hän oli flunssassa eikä jaksanut nousta sänkystä, Kato. lähetin hänelle tekstiviesti. Lepää rauhassa. Joo, ääniviesti. Eli nyt niin kuin fantasia, joo. Oh, ääniviesti. Okei. Ääniviesti, jep. Joo. Moi. Mutta ehkä ei flunssa. Se on niin tylsä. Flunssa, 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 flunssa. Nyt. Joo. Moi, Maria. Joo. Nyt tapahtuu jotakin kauheaa. Minä kaatuin katulla ja satutin jalkaani ja en pystynyt liikkumaan. Sovittiin, että nähdään siellä rannalla, mutta näytä sieltä, minä en pysty menemään. Joo. Valitettavasti. Sanoitko sä, että sä kaaduit? Kaatui. Joo. Joo, kaatui. Kaaduin. Joo. Kaaduin. Missä? Kattula. Okei, ihan. Joo, kaaduin kadulla. Kyllä. Miksi? Ja satutti. Niin, onko se liian liukasta, koska tie oli liian liukasta? Joo. Kaaduin kadulla, kun tie on oli. Oli hyvin liukasta. Joo, kyllä. Ja Joo. minä yritin juosta. Okei. Juoksin, kaatui juoksista, juostaessani. Okei. Joo. Tai liukasta minä kaatui, joo. Kaatui katulla, kun oli hyvin liukasta. Nyt saatuttiin. Kun juoksen, koska noita mitä Selin tänään on opiskellut, niitä yleensä voi käyttää vaikka jos joku virallinen viesti tai joku tämmöinen teksti, formal englanniksi, muodollinen, mutta kun me puhutaan, yleensä me niitä ei käytetä, Selin tiedoksi vain. Joo, ei me niitä käytetä oikeassa. Eli kaaduin kadulla, kun juoksen. Joo, Joo. juoksi. Kyllä. Miksi sä juoksit, anteeksi? Koska on Vaikka tämä on kiinni. ääniviesti, mutta Joo, koska olen niin joo. kiinni aina. Okei. Kaaduin kadulla, kun juoksin. Juoksin. Joo. Kiirehtiin junaan. Joo, Kiireessä kiireessä. juoksen. Joo. Joo. Kiireessä juoksen. Joo. Okei. Ja oli hyvin liukasta, kyllä. Minkälaista apua sä tarvitset nyt? Onko sulla... Oh, tarvitsen apua, okei. Nyt Joo. jo satutin jalkaan, niin voisiko tuolla, minä en pysty liikkumaan, en pysty käymään kaupassa. Voisiko tulla auttamaan, kun sinulla on vapaa, kun sinä Jos olit. yksi jalka, liikkuuko se jalka vai ei? Jalka ei liiku. Vai Joo.
vai Tai satutin sattuu? jalkaani, en pystynyt liikkumaan. Okei, eli kun liikut, siis kun sä yrit, niin kun sä yrität vaikka kävellä, mutta sattuu. Joo. Joo, eli se liikkuu. Joo, okei. Okay. Ja, Kyllä, kyllä. jalka satuu. Jalkan sattuu, jep. Jalkan Satuu. sattuu. Ja Joo, satuu. Ja niin kovasti. minulla on vaikea käydä kaupassa. Joo, niin kovasti. Ja joo, on vaikea, ehkä hankala. On Hankala. pampi, joo, pampi pysyy kotona, paikalla, Kyllä, kotona. joo. Joo, jalkan sattuu niin kovasti, että parempi pysyä Levätä kotona. sängyssä ehkä sitten, en tiedä, tai no, kotona, joo, sängyssä, ei tarvi, Joo, en tiedä, kotona. joo, parempi pysyä kotona. Voisiko tulla auttamaan vaikka tekemään jotakin ruokaa? Tai mennä kaupaan. En pysty, joo. Voisiko käydä kaupassa ostaa mulle maitoa? Joo. Tai voitko hakea? Voisitko Voisiko hakea? hakea Joo. maitoa kaupassa minulle? Joo. Voisitko hakea maitoa? 2 pulkkaa marttua. Voisitko hakea kaupasta maitoa mulle? Joo. Maitoa mulle. Juotko sä sinistä vai punaista? Vai minkälaista? Rasvatonta? Esimerkiksi Laktoositonta? tavallista maitoa. Ihan tavallinen, joo, mutta punaista vai sinistä vai Sinistä. vaalean sinistä? Sinistä, okei. Okay. Mä esimerkiksi juon vain punaista, en tiedä miksi. Joo, jotkut käyttää vain kauramaitoa, Joo. mutta mä en ihan, niin kuin, en ole perehtynyt tähän asiaan hirveästi. Joo, okei, okay. Sinistä maitoa, kyllä, sinistä. Voisitko hakea kaupasta sinistä maitoa mulle? Joo. Okei, okay, kyllä. 2 pulloa. Jos sä... Sanoiko oikein, jos voisiko hakea mulle 2 pulloa, ei pulloa, 2 pulloa. Ei, se on purkki. Purkki. Pulkia, okei, okay, 2 pulkia maito. Mutta, kyllä. Mutta itse asiassa suomalainen voi sanoa ihan, niin kuin ihan helposti 2 maitoa. kaksi maitoa. Kyllä. Joo, ei tarvitsisi, mutta voit vielä käyttää sitä maitopurkkeja Okei, maitopurkki. myös. Joo, kaksi purkkia maitoa, kaksi maitopurkkeja tai kaksi maitoa sinistä. Kyllä, monta vaihtoehtoa. Mä itse sanoisin, että ota kaksi maitoa. Joo, ota kaksi. Voitko hakea kaksi maitoa, maitopurkkeja? Kaksi purkkia. Ihan sama, joo. Mutta että ei tarvi sitä purkkia. Tämä on. Joo. Jos Joo. et muista sana, Joo. Joo. se on ok. Kaksi sinistä maitoa, kyllä. Joo. Joo. Niin kuin sä sanot, kaksi kahvia. Joo. Ei tarvi sanoa kaksi kuppia tai kaksi kahvia. Joo. Joo, Mutta kyllä. sitten kysytään iso vai pieni, keskikokoinen. Kyllä, kaksi isoa sitten. Kaksi isoa kahvia. Joo, tai kaksi pientä kahvia. Kyllä. Onko keskikokoinen myös? Onko? Ei ole. Onko se pieni? On pieni puu. Se on vissiin pieni. Joo, Pieni. kyllä. Okei, okay. Mutta siis ei On tarvitse iso. voita On keski. purkkia. Joo. Yleensä tarkoittaa keskistä. En tiedä. Se Pieni. pieni. Joo. Keski. Joo. Ja iso. On se olemassa. Se niin kuin normi tämmöinen. Joo. Joo. Normaali. Joo, okei. Okay. Kyllä. Hyvin kyllä pärjäsit, mutta aina kaikki sanoi, että flunssa ja flunssa, pääkipeä. Kyllä, mutta jotakin uutta, kiitos. Nyt jalkaan sattuu. Joo, okei. Okay. Selin? Kiitos paljon. Selin? Joo. Joo.
vanha nainen kaatuu ja sinä näet. Mitä sanot? Mitä sanot hänelle? No, mä varmaan sanon, hei, onko se kunnossa? Sattuuko johonkin? Joo. Ensimmäinen reaktio, minkälainen? Ui, No, ei. ehkä joo, voi ei, Ehkä, koska, onko se joo. kunnossa? Joo. No voi, no, joo, suomalle. No voi, ei. Kyllä, no voi, ei. Okei? Onko se Oletko? kunnossa? Nyt mä mietin sitä, että jos on oikein vanha nainen, mummo, ehkä oletteko? Oletteko? Aa, Voi, joo. hyvin mahdollista, kun mummo, kato, vanha. Joo, Joo. totta, joo. Oletteko? Oletko kunnossa? Elin? Joo, oletteko kunnossa? Sattuuko johonkin? Okei. Sattuuko? Joo. Ja tarvitsetteko apua? No kyllä varmasti tarvitsee, No, mutta... joo. Mitä jos ambulanssi esimerkiksi, mitä sä sanot, miten sä voit ehdottaa sitä ambulanssia? mä voin soittaa ambulanssin, jos tarvitsette. Joo, voin soittaa. Ja nyt genitiivissä se sana, joo, ambulanssin. Jos tarvitsette. Kyllä. Joo, tämä san ei mihin. Mä luulen, että luultavasti tiedätte kyllä. Selin. Joo. Joo, varmasti tiedät kyllä ja tämä on myös. Joo, poliisin, ambulanssin. Kyllä, ei mihin. Okei. Joo, mikä tämä on, Selin? Mä näytän sulle pieni hetki. Tämä juttu, mikä sen nimi on? En tiedä. Tao, apua. Joo, mikä? Kuvassa tämä juttu, mikä se Joo, on? kepi. Ei ole kepi. Se on joku On, muu. on, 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 on. Okei. Kävely, Kepi. kävely, keppi. Joo, Kyllä, se on kepi. keppi. Joo. Selin, onko uusi sana? Onko? Ei, itse asiassa mä oon kuullut Okei, sitä, mutta okay. ei jäänyt mieleen. Joo, kävelykeppi, keppi. Kyllä. Eli tämän avulla. Mutta kato, esimerkiksi tämä kävelykeppi lensi kauas, Joo. kun mummo kaatui. Mitä sanot? Se on Miten? kaukana nyt. Mitä sä sanot? Että tämä kävelykeppi, se lensi kauas. Joo. Okei. Se Mitä sä putosi. voit sanoa? En tiedä. Se putosi ehkä. Eli mummo tarvitsee varmaan sen, mutta se on Okei. kaukana. Niin Okei. kuin, joo. Sä voit. Mä No. voin antaa sen hänelle. Kyllä. Tarkoitatko tätä? No esimerkiksi, jos mä itsekin autan ihan fantasiaa, joo, että kävelykeppi on, no en tiedä missä se on. On tuolla vaikka, tuolla on, joo, tuolla on Joo. ilmeisesti teidän kävelykeppi, joo, mä tuon teille, joo. Joo. Joo, mä Se tuon teille. Joo, niin kuin odottakaa ihan pieni hetki, mä tuon teille. Jotain semmoista. Käytän Joo. ihan myös oma fantasia. Joo. Kyllä, Joo. kyllä, joo. Minä Niin sanon, kuin, mene hakemaan sitten. Mene Joo, hakemaan. joo. Joo, jos se on niin kuin kaukana, lensi kauas. Joo. Lentää, joo. Lensi kauas ja sä sanot, että joo, mä menen hakemaan sen. Kyllä, kun se on tuolla kaukana. Kyllä. Kyllä, okei. No mä en kirjoita tätä, jos teille sopii. Joo, en kirjoita, kyllä. Kiitos. Ja tämä. Joo.
joutunut sairaalaan. Joo. Okei. Joo, moi. Täällä on Anna Tuominen. Joo. Mu serkkuni Jalaj ovat viiki. Jalaj ovat jo kaatuneet. Serkkuni on kaatunut, sama taas kaatunut. Pitääkö jotain? Odota. Kato, hän on sairaalassa ja sinä soitat. Mä luulen, Oh. tai tiedä vielä ehkä, Hän on mitä. joutunut sairaalaan. Hän on joutunut jo sairaalaan. Kyllä. Miksi pitää soida sairaalaan? Okei, okay, joutu, okei. Okay. Täällä on, okei. Okay. Myös serkkuni pitää mennä sairaalaan, koska hän sattui jalkansa. Ootapa, vähän sä ymmärsit väärin, kato. Eli sä oot kuullut, että hän on joutunut sairaalaan. Okei. Okei. Okay. Joko Okei, okay, esimerkiksi. yes. Nyt ymmärrän, joo. Okei. Kuulin, että, mä oon täällä asia, kuulin, Joo. että serkkuni on joutunut sairaalaan ja haluaisin tietää, onko hän teitä osastolla. Okei. Okay. En Ja, kuullut, että serkkuni on joutunut sairaalaan teidän, joo, onko hän on teitä? sinne sairaalaan. Okei. Okay. Mihin sä soitat, sinne sairaalaan? Joo. Joo. Onko Okei. hän teitä osastolla? Ne. Okay. Joo. Mutta mikä osasto sitten? Mikä se osasto on? Tai onko ei, mitä semmoinen onnetu muuten osallistu? Tai minkä se osallistu olisi, jos jotakin No jalka? ensin päivystyksessä jo esimerkiksi, jos joo, itse asiassa se on hyvä kysymys, että missä sitten ehkä selin tietä. Jos esimerkiksi jalkamurto, missä siellä sairaalassa, mikä osasta? En tiedä. Fuusinen. Voin En mä tiedä. tarkistaa kyllä, en minäkään kyllä, se on osastot. Voimme tarkistaa, koska Voinko hän olla teillä päivityksessä? päivystyä. Pieni hetki. Kato. Päiväkirurginen osasto. Päiväkirurginen. No toki kirurginen, että missä leikkauksia tehdään. Neurofysiologia. Ei. En mä kyllä. Fysiikko. No, mutta meillä on nyt ihan niin kuin fantasia, että vaikka se voi olla joku. Tai onko se yksinkertaisesti, onko teille hänen tietonsa? Kirurgia vai ortopedia? Ei ortopedia, ei vatsataudien osasta. Joo, että pitää tutkia kyllä, pitää tutkia. En, Jos joo. oikeassa tilanteessa, onko se minun pitää yksinkertaisesti sanoa vain, että onko teillä Onko hän hän teillä? Joo, no, onko hän siellä? onko teillä Kyllä, hänen kyllä, tietonsa? kyllä. Hänen nimissä on mitä joo. Jeps, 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 kyllä. Joo, ei, sinun ei tarvitse tietää, jos Oh. sä et ole lääkäri tai et ole hoitaja, sairaanhoitaja, joo, sitten sä et tarvitse näitä tietoja. Olen kuullut, että serkkuni on joutunut sinne sairaalan. Hänen nimensä tai hänen nimi. Joo, hänen Joo. nimi on On. Leena, joo. Joo. Ja sitten voisitteko tarkistaa? Joo, voisiko Joo. tarkastaa, onko Kyllä. hän Leena, joo. Kyllä. Tarkistaa, onko hän teillä. Onko hän siellä tai onko hän teillä. Joo. Kyllä. Osasto. Kyllä mä voin, mä nyt Nyt mä voin oppia uutta, että tämän tunnin jälkeen mä voin vähän tutkia osastoja. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Jos on, joo. Voit kysyä, että mitä on tapahtunut. Kyllä. Kyllä. Mitä niin kuin hänelle kävi?
Joo, Mitä hän hänelle voi kävi? soittaa Joo. hän. Joo. Kyllä, joo. Ja voitko sä vaikka vierailla? Joo, voinko minä Voitko? vierailla siellä? Kyllä, kyllä. Joo. Jep. Ei ole itse asiassa, ei ole yhtään teille vaikea tilanne. Kyllä. Selin? Joo. Tässä vierailuaika on päättynyt, mutta sinun pitää tavata sun kuka siellä? Ystävä tai sukulainen on siellä sairaalassa. Mitä sä sanot hoitajalle? Joo. Saa valehtella. Joo, mä mietin pienen hetken. Kyllä. Okei, no ehkä. Joo. Hei, mä tiedän, että vierailuaika on päättynyt, mutta kuule, kun minun täytyy tavata hänet, koska mä toin sille puhtaat alusvaatteet ja kun se tarvitsee niitä nyt, voinko minä vielä nähdä hänet? Joo, mutta mun täytyy päästä, tai mun täytyy tavata. Sanoitko sä tavata vai päästä? Tavata. Joo, mä sanoin tavata. Tavat, joo, anteeksi. Mun täytyy tavata. Kenet? Onko ystävä vai kuka siellä? Sukulainen. Ystävä. Ystävä, joo, Joo. mutta mun täytyy tavata. Mun täytyy tavata mun ystävä. Joo. Miksi? Mikä on Koska syy? joo, mä toin sille puhtaat alusvaatteet. Okei, toin. Eli olen niin kuin perfektissä. Joo, olen tuonut. Olen Okei. tuonut hänelle puhtaita. Voisitko toista? Puhtaat alusvaatteet. Okei. Puhtaat alusvaatteet. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Eihän voi olla niin kuin, likaiset alusvaatteet päällä olla. Ei Joo. voi olla. Kyllä. Kyllä. No se. Mutta tiedätkö mitä? Voisin arvata, mitä hoitaja sanoi. Hoitaja varmasti sanoi, että no niin, voit antaa mulle Joo. ne puhtaat alusvaatteet, joo, ja mä vien sinne, joo, sinne huoneeseen, Joo. kyllä. Mikä voisi olla syy, Tao, Selin, että varmasti pääsisit sinne? Varmasti pääsi. Mikä voisi olla syy? En tiedä. No syntymäpäivä, ehkä. Ehkä, joo, Tao? Okei, töykkiä. Mulla on töykkiä asiaa kerrottavaa. Joo, on tosi tärkeä asia, okei. Okay. Voiko olla myös tämmöinen juttu, että sä et ole nähnyt tätä sun, no vaikka suku, no en tiedä, tai sun tätä ystävää niin kuin vuoteen. Voiko olla, että ja nyt sä olet niin kuin, sä oot huolissa se. Mutta sitten se hoitaja voi epäillä, eikä Kyllä, no kyllä. ohjelma tuli tai jotakin. Voisi olla vaarallista. Okei. Tai jos tilanne on vakava, esimerkiksi, joo, jos tilanne on vakava, hyvin vakava, sitten ehkä kuitenkin sä pääset, jos sä oot lähisukulainen. Kyllä, varmasti. Se riippuu. En tiedä, mitä täällä riippuu hoitajasta, Tai minkälaista. selittää, että hänen lapsissa, tämän potilaan lapsille tapahtui jotakin. Tai Okei. joo, miten se varmasti jotakin jo tärkeä, tosi oikeasti tärkeä. Okay. No joo, jos et valehtele, niin kuin jos oikeasti, joo. Tai mulla olisi tosi tärkeä asia. Mä en voi kertoa. Voit sanoa.
Se on henkilökohtainen. Selin, tao. Joo. Voit sanoa, että se on tosi henkilökohtainen, mutta on tosi tärkeä asia ja mun on pakko niin kuin, nyt puhua hänen kanssa. Ehkä pääsee. Selin, mitä mieltä olet? Pääsetkö sitten vai? Joo, riippuu hoitajasta Riippuu, varmaan. riippuu, riippuu kyllä. Joo. Jos on tämmöinen änkyröivä, ymmärrättekö? Änkyröivä.